Me ollaan nähty tämän vuoden toiseksi suurin korjausliike indeksitasolla, ja tänään spekuloidaan sillä, että mahtaako se olla jo ohi. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. SP500, se on tullut 6 pinnaa alaspäin, Nasse, se on tullut 9 pinnaa jo alaspäin tuolta huipuista, missä sen viimeksi kävikään. Niin tänään olisi ilmeisesti vähän niin kuin tarkoitus ihmetellä sitä, että olisiko tämä korjausliike nyt jo tässä ja voidaanko taas virittää salkut enemmän sinne longipuolelle. Joo, tosiaan nopeasti sentimentti kanssa kääntyy tuolla markkinoilla, että se heinäkuun supereuforinen ja optimistinen fiilis kääntyy aika nopeasti tässä muutaman viikon aikana aikamoiseen pessimismiin jo, ja jota nähdään, että markkina on monella tapaa jo ylimyydyssäkin tilassa. Ja käytännössä, jos katsotaan niin kuin historiallisia keskiarvoja, nyt ollaan aika semmoisessa niin kuin perinteisessä isohkossa korjauksessa, jota nähdään kyllä joka vuosi, mutta yleensä tätä pidemmälle ne ei jatku, joten ehkä niin kuin voisi alkaa pikkuhiljaa olettamaan, että se pohja, mikä me perjantaina tehtiin, niin voisi vaikka pitää, ja tästä pikkuhiljaa nähdään taas korkeampia kursseja. SP500 ja päiväkynttilät, ja perjantaina tosiaan saatiin tämmöinen niin ostopainesta kertova kynttilä. Jos joku on Traders Clubia aikaisemmin katsonut, niin tämä taitaa, Jukka, olla yksi sun lemppari setappeja, eli saadaan laskun jälkeen toi tommonen häntä tuohon kynttilän alle, mikä kertoo siitä, että sieltä markkinoilla on löytynyt ostajia enemmän kuin myyjiä, jolloin hinta on sen pienen laskun jälkeen lähtenytkin nousuun, ja sen jälkeen, kun saadaan tuommoinen jykevä vihreä kynttilä heti seuraavana trade-päivänä, niin yleensä se entelee nousuun. Joo, just näin. Ja tosiaan toi lasku jatkuu ehkä vähän pidempään kuin mitä itse olisin uumoillut, että me oltiin nähty tuossa jo useamman viikon tämmöinen niin kuin hidas lasku, ja pikkuhiljaa tehtiin koko ajan uusia pohjia, ja jota sen jälkeen tultiin tähän nousevalle 50-selle, ja tässä oli niin kuin ikään kuin luonteva paikka, mistä markkina olisi voinut kääntyä, mutta kävikin niin, että tämä lasku jatkui vielä siitä eteenpäin, ja sitten tämä laskun loppu usein on semmoinen niin kuin räjähtämpi vielä, eli niin kuin tässä näkyy, niin nähtiin niin kuin tosi isoja punaisia kynttilöitä, monta kappaletta putkeen, ja se usein sitten tämmöinen lasku huipentuu siihen, että saadaan se jonkunlainen ostopaineesta kertova kynttilä, mistä niin kuin nähdään, että tältä tasolta pikkuhiljaa alkaa ne ostajat myös aktivoitumaan, ja se on selkeästi nyt ainakin tähän mennessä aiheuttanut pienen pompun tuonne markkinoille, ja itse ainakin uskoisin, että tämä korjausliike oli tässä nytten, ja pikkuhiljaa nähdään korkeampia huippuja, että tämä voi periaatteessa tämä hinta mennä jonkun verran ylöspäin, sen jälkeen saadaan pientä korjausta alaspäin, mutta alettaisiin tekemään kuitenkin niin kuin korkeampia pohjia tästä alemmasta pohjasta, mikä tehtiin tuossa perjantaina. Mutta odotuksissa ei tosiaankaan ole myös se, että ammuttaisiin suoraan tästä uusiin huippuihin ja lähdettäisiin hakemaan niitä ATH-lukemia nopeasti tässä, että elo-syys-lokakuu on kuitenkin niitä heikkoja kuukausia siellä osakemarkkinoilla, eli sen takia ennemminkin odotan tämmöistä sivuttaisliikettä, ja vähän mennään välillä ylöspäin, vähän tullaan alaspäin, ja mennään hetken aikaa rangeissa, kunnes taas sitten päätetään, että kumpaan suuntaan ollaan lähdössä markkinoilla. Et jos niin kuin mennään tuonne uusiin huippuihin tälle vuodelle tai sinne ATH-lukemiin, niin se luultavasti tapahtuu vasta tuossa loppuvuodesta, mikä on se sesonkin tai kausivaihtelun kannalta se vahvin aika kanssa tuolla osakemarkkinoilla, eli sitten puhutaan sitten lokakuun loppupuoliskosta, marraskuusta ja joulukuusta, milloin voi odottaa niitä korkeampia huippuja, jos ne on tullakseen. Mutta niin kuin sanoit, niin nyt tämä korjausliike, mikä ollaan nähty tähän mennessä, nyt tämä on hyvin normaalia. Ja niin kuin tämäkin kuvaaja tässä kertoo meille, niin nämä tämän tyyppiset korjausliikkeet on aika yleisiä. Jep, eli niin kuin tästäkin tilastosta nähdään, niin tämmöinen 5% korjausliike on hyvinkin normaali, ja keskimääräisenä vuonna näitä nähdään yli 3 kappaletta vuodessa. Eli siinä mielessä ei ole mitään epänormaalia, että nähdään tämmöinen korjausliike, mikä nyt ollaan nähty, että ennemminkin tämä kuuluu tuohon markkinan käyttäytymiseen, ja etenkin näin vahvan vuoden jälkeen, mikä ollaan nähty tähän mennessä, niin tämmöinen korjausliike ei ole mitenkään yllätys. Ja siellä Nassekin puolella oltiin korjattu nyt se 9%, eli lähestytään ikään kuin sitä 10% korjausliikettä, johon usein joka vuosikin keskimäärin päästään. Niin, ja sitten jos tarkastellaan 20 muuta vuotta, jolloin se eka vuosipuolisko on ollut vahva, niin just tämä aika on ollut tätä vaakaliitoa, niin kuin mainitsitkin. Joo, tosiaan historiassa näiden vahvojen alkuvuosien jälkeen tämä elo-syys-lokakuu mennään tämmöistä sivuttaisliirtoa, ja sen jälkeen marras-joulukuun aikana nähdään se seuraava liike ylöspäin.
tässä viimeisen viikon aikana saatiin kyllä hieman negatiivisia uutisia noin niin kuin teknisen analyysin kannalta, kun katsotaan näitä indeksejä vähän laajemmin, ja etenkin jos katsotaan tätä Russell 2000-indeksiä, niin nähdään, että tämä oli erityisen heikko, ja nyt ikään kuin palattiin siihen lähtöpisteeseen, eli takaisin tänne 200 liukuvalle keskiarvolle, ja tässä on oikeastaan niin kuin teknisen analyysin kannalta ehkä niin kuin oppikirjamainen tämmöinen ostopaineesta kertova kynttilä nousevalla 200 liukuvalla keskiarvolla, eli tärkeällä tukitasolla, ja tässä on niin kuin tosi hyvä treidipaikka taas sille, että tämmöisestä tilanteesta, kun tämmöinen kynttilä on muodostunut, niin voi ottaa taas hyvin se longitreidin, että useimmin nämä onnistuu, kun epäonnistuu sitten tämän tyyppiset treidit, kun löytyy niin kuin monta syytä sen longitreidille. Eli tästä on niin kuin luontevaa saada pomppua ylöspäin, mutta sitten taas ollaan siinä pisteessä, että mitä tapahtuu seuraavien viikkojen ja kuukausien aikana, että lähdetäänkö oikeasti tänne takaisin tänne ikään kuin tänne rangein huippuun, mistä puhuttiin viime viikolla, että jos me pysyttäisiin täällä niin kuin yläosassa tätä rangea, niin silloin niitä korkeampia huippuja voi olettaa tai odottaa jossain vaiheessa vuotta. Nyt kun palattiin ikään kuin tähän tämän rangein keskivälille suurin piirtein, tähän 200 liukuvalle keskiarvolle, niin tämä on taas teknisesti haastavammassa tilanteessa tämä Russell 2000-indeksi. Ja tämä Russell voi ehkä ajatella vielä paremmin sillä tavalla jonkunlaisena barometrinä koko talouden kannalta, koska tämä on niin kuin ehkä kuvastavampi, laajempi otos 2000 pienempää yhtiötä kuin sitten ne kaikista suurimmat yhtiöt, joihin ehkä niin kuin raha välillä menee niin kuin piiloonkin, kun on vähän epävarmempia aikoja, niin tämä ehkä kuvastaa paremmin sitä koko taloutta ja sitä talouskuvaa, että miltä se tällä hetkellä näyttää, ja taas niin kuin tämä viimeisen parin viikon kehitys niin näyttää hieman huolestuttavammalta, ja tosiaankin avaa sen mahdollisuuden, että loppuvuonna tämä voisi myös feilata ja rikkoa tämän 200 liukuvan keskiarvon takaisin alaspäin, jolloin sitten taas ollaan vähän niin kuin ongelmissa kokonaisuuden kannalta, ja jos Russell 2000-indeksi lähtee rikkomaan sitten näitä tämän rangein pohjia, niin tuskin silloin nuo pääindeksitkään on kovin vahvoilla loppuvuoden aikana. No, tämä on aika hyvä esimerkki siitä, että miten tämä markkina on kaksijakoinen. Tämä kaksijakoisuus on varmaan mainittu nyt jokaisessa Nordnetin sisällössä, mitä nyt viime viikolla tuli, että se oli Titaneissa ja Oksaharjun osavuosikatsauksessa. Varmaan Traders Clubissakin sä oot varmasti maininnut tämän. Niin tämä just, että kun meillä on nämä pienet firmat, joilla menee vähän kehnommin, siis tällainen niin kuin nimenomaan graafien puolella, ja sitten taas nämä isot firmat, joilla menee suhteellisesti vahvemmin. Että se on jännä, miten se on niin polarisoitunutta se rahavirtojen niin kuin suuntautuminen, että ollaan isoissa firmoissa mieluummin kiinni, varmaan just näistä syistä, mitä sanoitkin, että koska siellä on sitä varmuutta ehkä enemmän kuin näissä pienissä, koska sitten nämä on pieniä ja saattaa mennä nurin helposti ja kaikkea muuta, niin sen takia, mutta se on jännä nähdä, että miten tämä on tällä hetkellä tämmöinen tämä tilanne. Kyllä, ja voisin nostaa oikeastaan niin kuin 3 eri juttua, mitä kannattaa nyt seurata seuraavien viikkojen aikana. Ja jos aloitetaan ykkösestä, niin se on Nvidia. Eli Nvidiahan ei ole vielä raportoinut ollenkaan osavuosikatsaustaan. Ja tämä on periaatteessa se yhtiö, joka aloitti sen tekoälyhypen ja niin kuin nostatti nuo indeksit tuonne uusiin huippuihin, ja se vahva nousu, mikä me nähtiin touko-kesä-heinäkuussa, niin oli niin kuin monella tapaa Nvidian ansiota, tai ainakin niin kuin se oli se niin kuin lähtölaukaus sille vahvalle nousulle, mikä me nähtiin. Ja nyt nähdään, että Nvidia on ollut tosi vahva, ja eilenkin nousi 8,5%, eli tässä niin kuin odotetaan sitä, että Nvidialta tulee nyt hyvä tulos keskiviikkona, kun se raportoi markkinan sulkeutumisen jälkeen. Ja sen tuloksen pitää oikeasti nyt olla hyvä, koska se on tuolla kaikkien aikojen huipuissa toi osake, ja siihen niin kuin ladattu paljon odotuksia. Ja se voi lässäyttää ylipäätänsäkin markkinan tunnelmaa, jos se tulos ei tule olemaan hyvä. Mutta toisaalta niin kuin se positiivinen puoli on siinä tietysti se, että kun sitä yritys nosti sitä omaa guidancea niin paljon tuossa edellisen kvartaalin yhteydessä, jolloin he tuskin on niin kuin liioitellut ainakaan sitä, että mitä tapahtuu, että ennemminkin ehkä niin kuin nostetaan paljon, mutta ei nosta ehkä ihan niin paljon kuin mitä loppupeleissä odotetaan tai toivotaan, että se olisi. Eli se antaa niin kuin ehkä pientä toivoa siihen, että se tulos voi oikeastikin olla hyvä, ja se voi niin kuin huonoa sentimenttiä tuolla markkinoilla parantaa, jos se tulos on niin kuin odotetun vahva tai jopa vielä odotetun vahvempi. Mutta ei nyt spekuloida sen enempää, että mikä se tulos tulee olemaan, vaan katsotaan, että mikä se on sitten, kun se raportoidaan ja miten markkina reagoi siihen. Et luultavasti tällä voi olla isojakin vaikutuksia siihen koko markkinan sentimenttiin ja siihen loppuviikon suuntaan sitten. Ja toinen asia, mitä voi seuraavien viikkojen aikana seurata, on sitten esimerkiksi nämä pankkiosakkeet. Ja yksi osake täällä erityisesti pistää silmään, eli toi Citigroup, joka on kuitenkin yksi näistä maailman suurimmista pankeista, yksi Jenkkien suurimmista pankeista. Ja tämä Citigroupin kurssikehitys aiheuttaa pientä huolta siitä, että mitä tuolla oikein tapahtuu ja niin kuin onko jotain riskejä taas nousemassa esiin.
Et käytännössä, niin kuin nähdään, niin toi Citigroupin osake meni eilen tuon maaliskuun pankkikriisipaniikin pohjien alapuolelle, ja tämä niin kuin nostaa huolta siitä, että onko siellä jotain ongelmia horisontissa, joista kirjoitetaan kohta, joita kukaan ei ikään kuin vielä tiedä, mutta ne nousee pintaan pikkuhiljaa. Ja tätä on hyvä seurata, että siellä on monella tuommoisella pienemmällä pankilla sama tilanne, että ne on nyt tämän viimeisen kurssikorjauksen aikana laskenut lähelle tai tuon maaliskuun pohjan alapuolelle, ja se tosiaankin niin kuin lisää riskiä siitä, että tuolla pankkipuolella on jotain ongelmia, joita nyt ei vielä tunneta, mutta pelkästään kurssikehitys jo paljastaa sen, että jotain sieltä on mahdollisesti tulossa, ja etenkin jos tämä jatkuu, että näiden pankkien kurssit jatkaa vielä alaspäin. Ja ainakin yksi ilmiselvä syy tälle voi olla se, että edelleenkin nämä jenkkivaltion velkakirjojen korot on jatkanut nousuaan, ja itse asiassa eilen ne ylitti tuon viime vuonna tehdyn huipun. Ja käytännössä tämä korkojen nousuhan silloin maaliskuussakin ikään kuin triggeröi ja aloitti sen pankkikriisin. Ja nyt tämä korkojen nousun jatkuminen kanssa lisää riskiä siitä, että taas joudutaan tekemään erilaisia alaskirjauksia tuolla pankeissa ja ne tasearvot happanee siellä ja osittain tämä voi kuvastaa just sitä, että minkä takia noilla pankeilla ja niiden kurssikehityksellä on mennyt niin heikosti tässä viime aikoina tässä nousevista koroista johtuen. Ja muutenkin tämä nousevat korot on se tekijä, joka viime vuonna käytännössä osakemarkkinaa painoi alaspäin. Et jos katsoo viime vuodelta, että kuinka osakemarkkina kehittyi, niin se korreloi todella vahvasti sen kanssa, että mitä nämä korot teki. Eli nämä nousevat korot painoivat sitä osakemarkkinaa koko ajan alaspäin. Ja nyt nähdään taas tässä viimeisen kuukauden aikana, kuinka nämä korot on lähtenyt vahvasti nousemaan. Ja se on ollut niin kuin se tekijä, joka on painanut osakemarkkinaa alaspäin. Ja jos tämä korkojen nousu jatkuu, niin se on varmastikin semmoinen asia, joka antaa pientä painetta ainakin tuonne osakemarkkinan puolelle ja voi latistaa sitä kurssikehitystä. Mutta mun oma oletus on se, että näillä koroilla ei olisi enää paljon nousuvaraa, että ennemminkin ollaan nyt niin kuin lähellä niitä huippukorkoja, mutta nämä korkomarkkinan liikkeet on yleensä hitaita ja usein myös aika trendaavia, ja sen trendaavan liikkeen päätöstä on vaikea arvioida, että milloin se tulee. Mutta itse uskoisin ainakin, että se korkohuippu on lähellä niin tuossa 10-vuotisessa, 30-vuotisessa kuin siellä lyhyemmässäkin päässä 2-vuotisessa velkakirjassa. Eli 3 asiaa, mitä sä ja ehkä katsojenkin hyvä pitää silmällä nyt niin kuin lähiaikoina. Nvidian tulos, miten se vaikuttaa markkinasentimenttiin, pankkiosakkeet, koska siellä saattaa porella nyt jotain, ainakin kurssikehityksen perusteella, ja sitten tämä korkomarkkina. Jos korot jatkaa nousua, niin ainakin viime vuonna nämä korreloi hyvin vahvasti osakemarkkinoiden kanssa, ja siitä syystä näitä 3 asiaa pitää silmällä. Jenkit on tämän maailman talousveturi, ja siellä Jenkkilässä taas sit nimenomaan ne kuluttajat ja niiden ostovoima. Ja nyt vihdoin ja viimein niin ollaan pikkuhiljaa pääsemässä tuosta inflaatiokurimuksesta eroon, eli sielläkin Jenkeissä niin reaalipalkat on lähtenyt nousuun. Tosiaankin, jos katsoo viimeisen 2 vuoden reaalipalkkojen kehitystä, niin se on ollut aika ikävää luettavaa. Eli käytiin tosi syvässä dipissä ja kuluttajien ostovoima pieneni pitkän aikaa, useita kuukausia putkeen, melkein 2 vuotta putkeen. Ja nyt tosiaankin nähdään, että tuo trendi on täysin kääntynyt ja kuluttajien ostovoima on kääntynyt takaisin nousuun ja lähestytään 1% tasoa tuolla reaalipalkkojen kasvussa. Ja jos katsotaan vaikka ennen korona-aikaa, niin nähdään, että no yleensä on pyörinyt tuossa -2 ja +2% välissä. Ja varmaan keskiarvo tuossa jossain aika lähellä 1% reaalipalkkojen kasvussa. Eli nyt ollaan palaamassa siihen normaaliin reaalipalkkojen kasvuun. Eli voidaan niin kuin ajatella, että tämä inflaation aiheuttama ongelma alkaa olemaan takana ja jenkkikuluttajista alkaa varmasti tuntumaan paremmalta, kun palkat kasvaa kovempaa tahtia kuin inflaatio ja tuntuu siltä, että palkka alkaa taas ei pelkästään riittämään siihen, mihin se riitti viime vuonna, vaan vähän enempäänkin. No, tämä nyt on selkeästi ainakin sinne niin kuin positiivisen sarakkeen puolelle tämä tieto, mutta meneekö jenkkikotitalouksilla muuten hyvin? No, kotitalouksilla menee itse asiassa aika hyvin muutenkin, ja jos miettii vaikka sitä, että kuinka velkaantuneita kotitaloudet on suhteessa käytettävissä oleviin tuloihin tai vaikka osuuteen bruttokansantuotteesta, niin ne on aika maltillisia nuo luvut. Eli nämä on käytännössä tämä velkaantuneisuus mennyt vähän sykleissä, eli siinä missä kotitaloudet velkaantui silloin IT-kuplan jälkeisessä ajassa finanssikriisiin asti, niin sen jälkeen se velkaantuneisuus on taas ollut vahvasti laskussa tuon finanssikriisin jälkeen kotitalouksien osalta. Ja käytännössä finanssikriisin
kriisin jälkeen valtiot on ollut se, joka sitä velkaantuneisuutta on kasvattanut ja kasvattanutkin huomattavasti sen jälkeen. Eli ikään kuin se velkaongelma on ennemminkin siellä valtioiden puolella tällä hetkellä. Kotitaloudet, jotenkin Jenkeissä, on erittäin hyvässä hapessa ja se ei ole ollut lainkaan nyt tässä viimeisimmissä syklissä kasvussa toi velka suhteessa tuloihin. Eli jos taas katsoo niitä absoluuttisia lukuja, että kuinka paljon sitä velkaa on Jenkeissä, niin nehän menee koko ajan käytännössä, kun rahan arvo laskee, talous kasvaa, niin ne absoluuttiset luvut menee aina huippuihin ja vielä väestökin kasvaa samaan aikaan. Eli se on monta tekijää, jotka kasvattaa sitä kokonaismäärää absoluuttisena dollareina, mutta kun se on pakko suhteuttaa aina ikään kuin siihen käyttävissä oleviin tuloihin tai talouden kokoon, että voidaan niin kuin arvioida, että kuinka velkaantuneita ne on niin kuin suhteellisesti siihen talouteen nähden, niin se suhteellinen velkaantuneisuus on erittäin maltillista tällä hetkellä historiaan verrattuna ja ennemminkin niin kuin antaa niitä kulutusmahdollisuuksia kotitalouksille tästä eteenpäin, eli käytännössä sitä velkaantuneisuusastetta voi vaikka kasvattaakin tästä eteenpäin, että siinä ei missään mielessä mennä vielä niin kuin vaarallisella tasolla ollenkaan. No entä sitten yritykset? Korothan suoraan vaikuttaa yritysten tuloksiin, niin onko yrityksillä Jenkeissä tällä hetkellä minkälaista hätää? Tästäkin löytyy aika mielenkiintoista dataa, eli tässä on dataa siitä, että milloin nämä olemassa olevat velat erääntyy maksettavaksi ja milloin näitä velkoja täytyy siis uusia tuolla uudella korkeammalla korkotasolla. Ja kuten tässä datasta nähdään, niin itse asiassa yritykset nauttii noista matalista koroista vielä pitkään. Eli yritykset on tehnyt järkeviä päätöksiä silloin, kun korot on ollut matalalla ja solminut pitkän ajan velkakirjoja, ottanut pitkäksi ajaksi velkaa, jolloin se täytyy uusia vasta pitkän ajan päästä. Eli kuten tästä datasta nähdään, niin vuonna 2023 tänä vuonna vaan 2% siitä kokonaisvelkamäärästä erääntyy maksettavaksi ja siten jos ne velat halutaan uusia, niin vaan niin kuin hyvin pieni osuus siitä kokonaisvelkamäärästä täytyy uusia nyt uudella korkeammalla korkotasolla. Ja kuten nähdään, niin seuraavanakin vuonna vasta 6% tuosta kokonaismäärästä, 25, 8% ja näin edespäin. Eli ne korkeammat korot tulee tosi pitkällä viiveellä vasta tuolla yrityksienkin puolella nostamaan niitä korkokustannuksia. Ja niin kuin tästä nähdään, niin itse asiassa yli 50% siitä velasta erääntyy vuonna 2030 tai sen jälkeen. Eli tässä on tosi pitkä viive tuolla yrityksien velkapuolella kanssa, että kuinka kauan siinä kestää, että se korkeampien korkojen vaikutus alkaa pikkuhiljaa vasta näkymään siellä. Eli mitä tämä kuva nyt loppujen lopuksi kertoo on se, että kun monet ehkä oletti, että korkeat korot vaikuttaa suhteellisen nopeasti kumminkin markkinoihin, niin loppujen lopuksi saattaa olla, että se joutuu monta vuotta odottaa ennen kuin niitä vaikutuksia aletaan näkemään, ja tilannehan saattaa olla sillä joku ihan toinen. Mutta jos me lähdetään vähän niin kuin ulospäin tästä tilanteesta ja katsotaan koko taloutta, niin mitäs PKT jakselee tällä hetkellä Jenkeissä? Tosiaan nyt kun 2/3 tästä kuluvasta kvartaalista alkaa olla pikkuhiljaa takana ja nämä tämän kvartaalin BKT-ennusteet alkaa täsmenemään sen jo tulleen datan perusteella. Esimerkiksi tämä Atlantan Fedi arvioi, että toi 3. kvartaalin BKT:n kasvu kiihtyy tonne selkeästi yli 5% annualisoituna, eli vuositasolle muutettuna. Ja tämä on tosiaankin paljon korkeampaa ja vahvempaa tämä BKT:n kasvu kuin etukäteen ennakointiin. Ja jos tämä tälle tasolle asettuu, niin se on tosiaankin jo aika vauhdikasta. Ja tässä tosiaankin puhutaan vielä sitä BKT:n reaalikasvusta, eli se inflaatio vielä korjataan pois sieltä kasvusta pois. Ja sitten tämä taas vahvistaa kuvaa siitä Jenkkien kokonaistalouden edelleenkin vahvasta tilanteesta ja siitä, että kuinka se ei suostu taipumaan sinne taantumaan kaikista peloista huolimatta. Toki kun katsotaan tästä eteenpäin seuraavien kvartaalien ennusteita, niin ne povaa selkeästi hitaampaa kasvutahtia taas, mutta niin kuin tämänkin kvartaalin kohdalla kävi, että se kasvu taas yllätti positiivisesti, niin ei voi taas pois sulkea tietenkään sitä, että näin tapahtuu myös seuraavien kvartaalien aikana, mutta että tämä hurja yli 5% kasvu ei ole niin kuin odotuksessa seuraaville kvartaaleille, vaan se selkeästi hitaampia 2% ja 1% kasvulukuja on sitten seuraavalle parille kvartaalille odotettavissa. No entäs sitten globaalisti? Ilmeisesti Kiinassa ei kaikki mene ihan hyvin. Joo, tosiaankin siinä mun päämakroslaidilla on ollut tosiaan se, että Eurooppa ja Kiina on niitä heikompia. Siellä se datassa näkyy jo, että se on selkeästi heikompaa. Toki Kiinassa se heikkous tarkoittaa sitä, että se kasvu on siitä 5% vuositahtia, koska ollaan totuttu siihen, että Kiinassa se on ennemminkin siellä 8% ja 10%, niin se 5% kasvu on sitä heikkoutta siellä Kiinassa. Että vaikka puhutaan heikosta Kiinasta ja ongelmista Kiinassa, niin edelleenkin se Kiinan talous kuitenkin kasvaa aika vauhdikkaasti. Toki se on hyvin
hyvin valtiovetosta, mutta niin se on ollut tähän mennessä aina muulloinkin ja siten se on kyllä niin kuin tätä koko maailmantaloutta tukevaa ja numeroiden kannalta erittäin vahvaa, vaikka Kiinassakin erinäisiä kriisejä on tälläkin hetkellä päällä. Eli siellä yksittäiset tekijät on lähellä konkurssia tai jotkut jopa konkurssissa, mutta välttämättä ne vaikutukset kuitenkaan siihen koko talouteen ei ole niin massiivisia tuommoisessa keskusjohtoisessa taloudessa, jossa voidaan vähän eri tavalla taivuttaa noita sääntöjä kuin tuolla kapitalistisen talouden puolella. Ja siellä taas valtion kulutus muodostaa niin valtavan osuuden siitä bruttokansantuotteesta, että valtio pystyy kanssa niin kuin omilla toimillaan aika paljon elvyttämään ja kontrolloimaan sitä koko taloutta ja siten bruttokansantuotteen kehityksen tasoa, koska se kiinalaisten kotitalouksien osuus sitä bruttokansantuotteesta on niin poikkeuksellisen pieni, eli siellä mennään jossain alle 30%, kun Jenkeissä ollaan enemmänkin siellä 80% tasolla, että kuinka paljon kotitaloudet muodostaa sitä kokonais-BKT:stä. No jos nyt mietitään kaikkea sitä, mitä nyt vaikka tänäkin vuonna on tapahtunut ja sitä, että miten se on sitten vaikuttanut tulosennusteisiin, niin loppujen lopuksi niin kaiken tämän hälinänkin keskellä, niin tulosennusteet on pysynyt aika flättinä kumminkin. Joo, se on totta ja hieman yllättävääkin. Eli tässä on tosiaankin tulosennusteet niin tälle kuluvalle vuodelle, ensi vuodelle kuin vuodelle 2025. Ja tästä näkee, että kuinka ne on elänyt tässä vuoden edetessä. Ja niin kuin näkyy, niin periaatteessa toi alkupuolisko tulosennusteet kaikille näille vuosille pienessä laskussa tuohon toukokuuhun asti ja sen jälkeen ehkä pienessä marginaalisessa nousussa. Ja muutokset on ollut aika pieniä näihin tuleville vuosille ja voi ehkä pitää hieman yllättävänäkin, että kuinka paljon tässä on muuttunut pitkin vuotta tämä yleinen niin kuin makro- ja osakemarkkinanäkemys monilla ihmisillä, mutta kuinka vähän tulosennusteet on loppupeleissä kuitenkin elänyt. Eli aika samoissa mennään kuin vuoden alussa ja kuten tästä nähdään, niin kuitenkin vahvaa tuloskasvua edelleenkin povataan seuraaville vuosille ja vahva näkemys on niin kuin analyytikoiden konsensuksen keskuudessa siitä, että tulokset on kääntynyt nyt siihen vahvaan nousuun tästä tulostaantumasta eteenpäin. Mutta sitten vielä nopea silmäys tähän sun markkinanäkemyslaidi. Ilmeisesti täällä ei ole mitään muuttunut edelleenkään. Jo viimeisen viikon aikana ei olla nähty niin isoja muutoksia, että tähän niin kuin pääslaidiin tarvitsisi tehdä mitään muutoksia. Käydä läpi nuo tärkeimmät tilastot ja tapahtumat. Eli tosiaankin Jackson Holen keskuspankkirikokous alkaa torstaina ja sieltä on odotettavissa perjantaina kello 17 Suomen aikaa Powellin puhe. Se on ehkä tämän viikon tärkein makrotapahtuma ja saattaa heiluttaa markkinoita riippuen siitä, että mitä Powell juttelee. Ja ensi viikolla sitten saadaan noin työpaikkatilastot kuukausittain. Se on hyvin mielenkiintoinen luku, mikä saadaan tällä kertaa sitten ensi viikolla. Ja sitten mennäänkin jo monta viikkoa eteenpäin tuonne seuraavaan Fedin kokoukseen, jossa tosin ei odoteta tällä hetkellä koron nostoa ollenkaan ja odotetaan, että korot pysyy samalla tasolla kuin missä ne on tällä hetkellä. Mutta varmaan toi perjantainen Powellin puhe jo hieman avaa sitä nykyistä näkemystä, mikä Powellilla ja keskuspankilla on siitä, että täytyykö niissä koroissa tehdä jonkunlaista justeerausta vielä tämän vuoden aikana. Ja sitten joidenkin mielestä jopa jaksojen mielenkiintoisimpaan osioon, eli kurkistus tänne meidän salkkuihin. Täällä Jukka, täällä sun veivisalkussa, niin täällä on tullut aikamoinen droppi nyt viime kuvausten jälkeen, niin mitäs helvettiä täällä oikein tapahtunut? 5% ollaan tultu jo viime viikosta alaspäin ja tosiaankin viime tiistaina kun lupasin kuvatessa, että tänään aletaan täydentämään salkkuja, niin se oli 4 päivää liian aikaisin ennen kuin toi pohja saavutettiin ja sen takia aika punaista jälkeä tuli sitten tiistaina, keskiviikkona, torstaina ja perjantaina tuolla salkussa, kun laajalla rintamalla nuo yhtiöt kuitenkin laski. Eli useita noista yhtiöistä ostin 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelta, mutta saatiin niitä supervahvoja isoja punaisia kynttilöitä indeksitasolla, niin useampi näistä firmoista tuli suoraan sukkana läpi sitä 200 liukuvasta keskiarvosta täysin kunnioittamatta sitä. Ja itse odotin tosiaankin, että tämä korjausliike loppuu nyt torstain tiistain aikana, niin en lähtenyt myymään niitä suoraan sen jälkeen, kun nämä tippui tuon 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle, vaan on koittanut antaa niille mahdollisuuden nyt tähän pomppuun sitten ja selkeästi nähdään, että osa näistä yhtiöistä meni jo liikaa sen 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle, eli nyt lähinnä haetaan sitä, että tästä pienestä pompusta kevennetään ne pois salkusta ja koetaan sitten pysyä edes vaikka noiden niin kuin parempien yhtiöiden kyydissä vähän pidempään. Ja sitten tuo indeksilongin, mikä onnistui tuonne salkkuun lisäämään, niin se onnistui ajatuksen kannalta kuitenkin paremmin, eli siinä ollaan tälläkin hetkellä jo selkeästi plussan puolella.
Mutta tosiaan ehkä niin kuin toi Pinterest oli ainoa yhtiöistä, jossa se 200 liukuva keskiarvo piti hyvin ja siitä ollaan saatukin jo aika nätti pomppu tähän mennessä ja toivottavasti pomppu jatkuu eteenpäin. Amazoni ehkä noista niin kuin isoista firmoista Googlen tavoin on jatkanut kaikista vahvimpana ja siinä se tekninen kuva on aika hyvä, eli siinä periaatteessa pompattiin sitä 50 liukuvalta keskiarvolta ylöspäin ja se näyttää teknisesti erittäin hyvältä edelleenkin. Ja sitten nämä niin kuin surkeimmat suoritukset oli nämä Baidu ja toi Shift4Payments, niin Baidu suoraan 2 liukuvasta läpi ja nämä maksuliikenneyhtiö Shift4, niin sekin tuli aika rumannäköisesti läpi sitä 2 liukuvasta keskiarvosta ja kaikki nämä maksuliikennefirmat on etenkin tässä viimeisen viikon aikana niin kuin kokenut aika kovia ja esim. PayPal on mennyt monen vuoden pohjiin ja muutenkin niitä yhtiöitä markkina ei ole rakastanut tässä viimeisen viikon aikana ollenkaan. Ja samaan aikaan vielä noin pitkät korot on jatkanut nousua, mikä korko-ETF on painanut entisestään. Eli tähän nyt saatavaan pomppuun olisi tarkoitus kevennellä salkkua ja ainakin niin kuin joitain rivejä myydä ennen sitä Nvidian tulosta keskiviikkona, jotta ainakin niin kuin säästään siltä riskiltä, että jos se on tosi heikko, markkinasentimentti kääntyy uudestaan negatiiviseksi. Ja jos mä oon väärässä sen perjantain pohjan suhteen, eli mentäisikin se alapuolelle, niin ainakaan ei sitten tulla koko salkun painolla sieltä alaspäin, vaan päästään keventämään tähän pomppuun. Ja sitten esimerkiksi tuo SP-vipulongi, niin tarkoitus keventää sitä 2 osassa, eli myydä ensimmäinen osuus noin 50% voitolla ja hakea sillä toisella osalla sitten lähemmäksi tuommoista 100% tuottoa. Ja siinäkään ei riskeerata sitä ikään kuin mahdollisuutta, että tuo viputuote menee nolliin, vaan jos mennään se viime perjantain pohjan alapuolelle, niin myy sen heti, jolloin ollaan suurin piirtein ehkä niin kuin -50% tasolla tuossa viputuotelongissa. Mutta jos mun salkussa on menty alaspäin viimeisen viikon aikana, niin sulla on sentään nousua. No, en mä tiedä. On se nyt vähän totta kai noussut. On ollut pitkään tuommoista vaakaliitoa salkussa, mutta nyt eilen oli vahva päivä niin kuin uraanipuolella. Siitä syystä salkku nousi aika roimasti. Ja silloin viime viikolla, kun kuvattiin, mulla oli silloin se Nasdaq-shortti. Se mun tuli myytyä ihan hyvin, että saatiin just hyvin semmoinen pikkuinen shorttiliike tuosta napattua. Ja se tuli hyvällä tuotolla ulos. Sen jälkeen nyt sitten perjantaina, kun oli tämä käännöspäivä SP500 puolella, aika hyvin nappasi siellä käännöksessä longituotetta salkkuun. Otin uutta longia vielä itse asiassa eilen, eli mulla on nyt parikin erilaista SP500 longia salkussa, ja niistä todennäköisesti tulee lähettyä pois sit siinä vaiheessa, kun päivätasolla siellä on se 20 liukuva tulossa vastaan, ja sitten tuntitasolla taisi olla 200 liukuva tulossa vastaan, niin se voisi olla siinä aika looginen paikka, mistä markkina ottaa sitten taas kimmoketta alaspäin, niin mieluummin ottaa sitten siinä vaiheessa ainakin jonkun verran. Toi on ihan hyvä strategia toi sun, että otetaan osissa ulos, niin silloin päästään edes joltain osin voitolla ulos siitä, ja sitten jos ja kun ollaan oikeastaan väärässä, niin se loppuosa sitten saa tehdä mitä tekee, mutta tämän tyyppisiä ratkaisuja meikäläisillä tässä viikon aikana. No niin, loistavaa, eli sulla on index-veivit toiminut hyvin salkussa. Joo, pitkästä aikaa taas. Mutta ei siis sen kummempaa. Pistä taas peukkua, pistä kanavaa tilaukseen. Olisi mielenkiintoista kuulla, että miten teillä on nyt mennyt treidit tässä viimeisen korjausliikkeen aikana. Muista pistää kommenttia sinne ja me nähdään ensi viikolla taas ihan normaaliin tapaan. Hyviä treidejä. Morjens. Ja jos tarkastellaan vielä 20 muutakin tämmöistä hyvää pörssivuotta, jolloin tämä eka puolivuolisko. Ja jos tarkastellaan 20 muuta vuotta, jolloin se eka eka puolivuotinen. Eka puolivuotinen. Mä en tiedä, miksi mulla tulee koko ajan joku eka puolivuolisko. Tai eka vuosipuolisko. Vuosipuolisko. Sehän se on. Vuosipuolisko. Ja just toi, että ollaan tullut 10 pinsaa. Mitä? Nyt on vähän jotain niin kuin wiring-ongelmia. Tehdään tässä mehus oli jokin. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.